Mä oon Erva ja Leno, ja tänään mä kerron teille tarinan siitä, kuinka mä lähdin maksusta tuntemattoman pariskunnan mukaan heidän hotellihuoneeseensa. Mietitään sitä. Ihan alkuun mä haluan sanoa valtavan kiitoksen kaikille teille, jotka olette tilannut tämän kanavan, ja iso kiitos myös Roni Bakille, jonka ansiosta monet teistä on löytänyt tänne mun kanavalle. Te olette antaa mulle hirveästi rakkautta, kauniita sanoja, yritän parhaani mukaan antaa sitä takaisin myös teille. Jos tää on ensimmäinen kerta, kun näet meikäläisen, niin hyvää päivää. Mä oon Eino. Ja mä olin luvannut tuossa aikaisemmin, että mä tekisin tonni spesiaalin, kun menee 1000 tilaajaa rikki, mutta nyt sitten se kävikin yllättävän äkkiä, joten mulle ei olekaan mitään valmiina. Mutta mulla on yksi hauska ajatus, ja pyrin tekemään sen mahdollisimman nopeasti, mutta se 1000 tilaajan spesiaalivideo tulee nyt sitten vähän takapotkulla. Mutta nyt pääaiheeseen. Mä olin tuossa viime viikolla junassa, ja mulla oli kitaramessissä. Ja sitten ihan samaan loosiin sattui tulee semmonen mies, joka rupesi juttelemaan mulle englanniksi. Ja se oli albaanilainen kaveri, joka oli asunut jonkin aikaa täällä Suomessa, ehkä vuoden vai mitä se sanoi. Hän oli siis entinen ammattijalkapalloilija. Ja kun se näki mun kitaran, niin se oli silleen, että hei, wow, äijä soittaa, että mäkin soitan. Ja sitten meiltä rupesi tuleekin juttuja ja se kertoi vähän, että millainen musaskene se niin kuin Albaniassa on ja mitä se on kokenut, että täällä Suomessa on niin kuin meininki. Ja sitten se todennut, niin kysyi, että onko sulle sattunut mitään hauskaa. Ja se totesin, että no itse asiassa, että onhan mulle. Ja nyt tää oli siis vain johdanto, se Albania ei liity tähän oikeaan tarinaan mitenkään. Mutta siitä päästään tähän storyin, eli joitakin aikoja sitten olin kitaran kanssa junassa kulkemassa kaupungista X kaupunkiin Y. Ja oli aika myöhäinen ilta jo silloin, ja se vaunu oli suhteellisen tyhjä. Mutta sitten eräältä pysäkiltä nousee pariskunta, joka tulee siihen samaan vaunuun ja menee istuun sen mun viereiseen lossiin. Ja ne on siis huomattavassa humalassa, ne juokin siinä koko ajan salaa, vaikka siellä junassa ei enää saisi juoda yhtään mitään. Sitten ne siinä suutelee jo siinä ja kikattelee yhdessä ja jossain kohtaa se äijä huomaa meikäläisen. Katsoo tällä ja rupeaa huitaa, hei, hei. Mä oon silleen, että äijä, ota kuulokkeet pois päästä ja iltaa. Ja sanoin, että sulla on kitara. Mä oon silleen, että näinpä en tämä on, että näin on. että voiko soittaa sen kotitalouden biisin, se taivasalla biisi. Ja mä olin silleen, että mitä? Mutta hän tarkoitti siis yhtyettä nimeltä Kotiteollisuus ja heidän biisiään Tämän taivaan alla. Mä olin sitten sillain, että nyt on akustinen kitara, että en nyt soita sitä. Sitten se sanoi, että sä oot 50, jos soitat sen biisiä. Ja mä sanoin, että totta kai mä soitan sen biisiä. Äkkiä puhelin käteen ja paniikissa sellainen, että miten tää biisi soitaa. Mä sanoin, että odottakai hetki. Ja hain tällä itselleni sieltä soinut ja sanat ja laitoin tohon niinku äälle. Ja rupesin sitten akustisella kitaralla kiusallisen huonosti soittamaan sitä biisiä. Vedin siellä, että kun ja auringon, välissä olento on, kasvot kärmeen ja rippeet enkelin. Ja niin edespäin, vedin sitä biisiä siinä sitten ja ne oli ihan mielissään. Ne oli siis, biisi loppuu, äijä on silleen, antaa mulle 50, tossa on, ja taputtelee selkää ja kiihtelee ja noin ne tollaan pyyhkii kyyneliä. Ne oli siis aikanaan tavanneet Kotiteollisuuden keikalla joskus niitä oli sitten tullut niille hirveän tärkeä yhtye ja hirveän tärkeä biisi myöskin tästä Tämän taivaan alla jutusta. Ja niin sitten selvisi, että niillä on siis niinku hääpäivä. Joku kolmas hääpäivä, kun se oli vain neljäs vai mitä se meni. Ja sitten ne oli mulle silloin, että hei äijä, selvisi, että ne oli mennyt samaan kaupunkiin kuin minä. Ne oli siis hotelli siellä. Ja ne kysyi, että jos tulet meidän kanssa hotelliin ja soitat meille biisin siellä uudestaan, niin saat toisen 50. Sitten mä olin sillain, että perhana, että pitäisikö. Ja sitten huvikseni huomasin siinä, että niillä oli messissä oma kitara. Niillä oli semmonen ihan niinku hakatun näköinen vanha nailoni kitara siinä mukana. Ja mä olin silleen, että mikäs toi on? Se on joku hänen faijansa kitara. Sitten selvä. Ja ei mitään, lähdetään. Tullaan perille ja mä sanoin, että no piru, kyllä mä nyt lähden messiin, että mä saan 50 rahaa. Menin sinä sinne hotellihuoneeseen ja oikein, ne halusivat, mä soitan taas se saman biisi. No sit mä olin silleen, okei, ne menee sinne sänkyyn. Mä rupeen sitä soittaa sitten, ne rupeaa sinne suuteloimaan sen sängyssä ja niissä rupeaa vähän niinku lähtee vaatteita.
Ja mä olen siellä edelleen vedän, että tämän päivänä tuuli puhaltaa. Ja sit se biisi loppuu, mä rupeen niinku vähän nopeuttaa sitä äkkiä pois, mä rupeen kiusaan, että mä haluan meneen sieltä. Biisi loppuu, se äijä nousee sieltä sängystä, se on alas, se on mun asialla, se nyt silleen wow! Tällain näin. Ja tulee sieltä silleen, tosi hyvä, että mulla 50. Sitten sen jälkeen se on yhtäkkiä se on siinä alasti ja se nainen on siellä kannassa silleen, että sillä on niinku tähän vedettynä peitto. Ja kun se on siellä alas siellä sängyssä ja sitten se mies on sillain, että antaa mulle sen vanhan nailonikitaran silleen, tuossa toi, hei, lyö toi paskaks tohon ovelle kun lähet menee. Nyt lähet menee, lyö toi paskaks ton kitaran. Ja mä sillain, että mitä? Joo joo, lyö se! Ja se nainen on siellä, lyö nyt se, lyö se! Ja sit se silleen, mä silleen, enkä mä nyt rupee rikon sen, että sä oot 50 jos rikot sen. Mitä? Ja sit se mies on siinä tälleen alas siihen, joo joo joo, ja nainenkin se niin. Ja se on silleen, että lyö siihen oveen ja kitara menee ihan säleiks. Se on tälleen mitä. Mulle jäi se niinku kitaran kaula käteen. Sit se on ihan silloin se kitara siinä ja siihen tuli jotain lommoa siihen niinku karmiin. Ja sitten se äijä on sille ihan innoissaan juoksee vielä hakee yhden 50 lyö mulle ja sanoo, että nyt painan vittuun tää. Siinä mä lähdin menee. Mulla oli oman kitaran pakkasi siitä äkkiä ja lähdin kulkee. Mulla oli räpylä 150 euroa rahaa. Ja mä olin silleen, että mitä just tapahtui. Jos tykkäsit videosta, peukun saa jättää. Jos tykkäsit tosi paljon videosta, niin tän kanavan saa tilata. Minä olen Eino Väinö Leino. Näin nää menee kentällä. Parkkis!